ensimmäinen ja sitten toinen on pyörä numero 2, Iivo. Ja Iivo sitten käy laittaa mopedin käyntiin ja surauttaa sen tänne Siivoon. Ei tarvitse juosta, meillä on koko päivä aikaa, ihan rauhassa vanha mies. Ja sitten Iivo näyttää vähän, miten tollanen homosohvakin polttaa kumia. Ja hei, ne aplodit jäi taas antamatta. Tapu tapu! Luonkka rohkeasti kanssa. Me annetaan Iivolle iso käsi, kyllä se tämmönen Malmikasakin näköjään vinnahtaa. En tiedä, että oliko se toi tätä kummin vai kuskin, mutta joku siellä kuitenkin ulohti. Ja sitten seuraavana pyörä numero 3, Sari. Ja ei muuta kuin sinne niin pyörää tohon ramille ajelee. Tässä on niinku malliesimerkki tää Inveniuksen perhe, ne osaa kauniis kelis ja yleisesti nauttii. Annetaan Sarille nyt ne aplodit tänne. Aja se numeroläppä siitä edes nurin. Ja näin iso käsi Sarille, hieno suoritus, pyörä saatiin ramille. Ja sitten neljäntenä pyörä numero 4, omistaja Peve. Tai se onkin nähtyä, pitää hakea pieni hetki. No niin, ja annetaan Pedelle vielä raikuvat aplodit, hieno suoritus. Ja ennen kaikkea meillä kiitos kaikille teille äänestäjille. Jatketaan eteenpäin kutsuttavassa palkintojen jakomeiningissä. Seuraavana Danny Selin, Panhead ja pyörä numero 1. Ja iso käsi. 9. Se on se 9, se on se numero ennen 10, ja kun sen kääntää väärinpäin, niin se näyttää kutoselta. Kaveri se taas lähtee juoksemaan ihan väärää suuntaan. Se teki pyörään mennä hakemaan, nyt se meni tänne jäähän. Okei, odotellaan Daniel. Saattaa olla, että kaveri on tuolla pelihommissa. Mennään hommassa eteenpäin. Ja seuraavana sitten kaikki varmasti on huomannut, että tuolla on ihan mielettömän upea inkkari, eli Indian Tour 401 vuosimallia 29, Jouko Kotilainen, pyörä numero 10. Tässä sitten kannattaa kiinnittää huomioon, että tuossa pyörä myös omistajansa, tai pyörän omistaja on myös vähän paneutunut tuohon rekvisiittaan omassa pukeutumisessa.
Ja iso käsi. Ja tässä kannattaa siis kiinnittää huomioon, että tämä laite on vähän erinäköinen kuin nämä tämän päivän ruiskupelit. Ja saattaa olla, että tuolla ajaminenkin on vähän erilaista. Mutta niinhän se elämä on erilaista aina välillä. Ja mennään eteenpäin. Seuraavana pyörä numero 21, HD omavalmiste T-Special Jukka Kulmala. Ja silloin kun Jukka rupeaa siirtelemään omavalmistetta tänne päin, niin tietää se kukaan Danny Selinin ja Olin paikkaan. Onko kaveri tuolla pelaamassa lätkää vai onko mahdollisesti tulossa? Ja näin oikein iso käsi Kulmalan Jukalle. Taas pyöräille kanssa tietysti. Ja jos täällä on joku Danny Selinin kaveri, jota sen verran on kivekset laskeutunut, että uskaltaisi käydä työntämään sen panheidin tähän riviin, niin se olisi hieno juttu, saadaan kaikista sitten tällainen yhteispotretti. Ja iso käsi. Joo, eli nyt on sitten tämä köyhän miehen top 10 saatu hoidettua alta veke, eli top 7. Annetaan vielä kerran iso käsi kaikille voittaneille. Ja sitten lähdetään mennään eteenpäin, mennään spesiaalipalkintoihin, eli tänään myös on pääsponsorimme Harley Davidson of Helsinki valinnut oman suosikkinsa. Ja Kari Rautanen on omistaja, kierä numero 16, T-Rod. Eli tämmönen pikkasen kiilotelitumpi rodi, mihin on sitten laitettu kaiken näköistä ruuvia ja muuta. Tässä mä veikkaan, että voima puhuu. Kari varmaan mielellään piirtää tuolta pyöräluota tähän näin semmosen mustan viivan, että ja todistaa sen, että don't run chrome, että se on niinku väärää legendaa. Katsotaan. Ja iso käsi Karille. Ja siitä sitten Kari on varmaan hirveän iloinen, että kun kaikki käy vähän jättämässä tuohon rasvasta sormen jälkeen, niin menee sitten loppuviikonloppu mukavasti puunatessa. Ja annetaan vielä iso käsi siitä sitten Karille. Okei, ja sittenhän meillä rupeaa näyttää siltä, että on enää se viimeinen ja kaikista himotuin palkinto jakamatta. Eli People's Choice, eli tänäkin vuonna yleisö on äänestänyt mielestään sen kaikista parhaan, hienoimman ja omaa mieltä miellyttävän pyörän. Ja tänä vuonna People's Choice-palkinto menee pyörälle numero... Halo. No niin, pieniset turhina tekniset haasteetkin. No näköjään niin muuta vaikeat pikku vähän HD. Tämä juttu, kun itse kun tekee, niin tiedän vähän mitä sattuu. Elikkä People's Choice pyörä numero 10, Indian Tour 4 valittelun vuosi 429. Jouko Kotilainen, iso käsi. Ja
People's Choice-palkintoon löytyy pokaaliin, lahjakorttiin, avainkassa-kaappiin, sääsuojalla ja on vedenkeivintä ja vaikka mitä. Muovikassi voidaan tosta myydä, se on näin lauantai-iltapäivällä niin 5 kappale. Ja vielä iso käsi People's Choice-voittajalle. No niin, annetaan vielä kerran kaikille näyttelyssä menestyjille ja yleisölle iso käsi. Kiitos kaikille. Nyt voi ottaa niitä yhteiskuvia. Tänä vuonna menossa mukana murtomiehet osakeyhtiö Harley Davidson of Helsinki, Hotbike, TT Kulta ja All Right. Käytännön järjestelyistä vastasi Hood MC. Ensi vuonna nähdään sama aika, sama paikka. Mä olen Maarasen TT. Kiitos. No, ei lopeteta vielä sit kuitenkaan, vaan arvotaan ne Karibian risteilyt. Eli Vantaan kaupunki on lahjoittanut 3 kappaletta 10 kerran lillumiskuponkeja eli ilmalippuja. Ja ne arvotaan tuossa sitten kaikkien People's-äänestykseen osallistuneiden kanssa. Onnestareina meillä toimii Pinta, annetaan Pintalle kanssa iso käsi. Ja katsotaanpa sitten kuka on ensimmäinen onnellinen voittaja. Ja ensimmäinen People's Choice-äänestykseen osallistunut voittaja on Valtasen Teppo. Onko Teppo täällä? No jos ei Teppo näy täällä, niin toimitellaan sitten noita palkintoja jälkikäteen. Ja sitten seuraava. Ja seuraava voittaja on Kitta. Onks Kitta paikalla? Tää taitaa olla eri Kitta kuin se laulaja, se taas velaa johonkin kyltuamme. Se olit sä. Sä ootkin ihan erinäköinen. Vähän muuta puhumaan. Ja iso käsi taas voittajalle. Ja sitten viimeinen People's Choice-palkinto. No niin, kiitoksia Kinta. Ja tää menee sellaiselle kuin Seppo Riumolti. Vai Mortis. Kauhian vaikea nimi. Mä olin ruokitunnilla niin pois paikalta. Mutta Seppo. Riumolti. Näin hyvä meni. Toimitellaan nopeasti palkinto. Olis meillä vielä jotain jakamattomia palkintoja? Onks nyt niitä hommat hoidettuja? Okei, eli kiitos kaikille mukana olleille. Sponsorit Murtomiehet Oy, Harley Davidson of Helsinki, Hotbike, TT Kulta, All Right ja Hood MC. Kiittää nuorasti kaikkia mukana olleita. Ensi vuonna sitten taas sama paikka, sama aika, ajakaa varovasti kotia päin. Morjes! Niin sitten ei mahdolla niin. Niin siinä mielessä niin kuin Moodi sanoi heti, että ne keskittyy. Se oli hyvä peli. Sitten hän pääsi suomalainen. Voi sitten, että jotenkin niillä ei varmaan ole nimiä selässä. Lähetään. Pitää pyörä vielä. Jos oot vielä Heikki. Ei,